Ei saa. Vittu mikä getaway driver. Ketä menee edes? Kaikki kattoja. Tässä on mun vittu. Ekstra pyörä jopo. Tuunasi just kaikki tarrat niinku näkyy. Pääkallotarra ja hengenvaara. Tommonen satula tuli vaihdettua ja kripikki. Ihan vittu hyvä. Ihan vittu hyvä. Sillä kuulemma paljon jopoja. Itteellä vaan tommonen lukko tossa noin ja tämmönen. Ei paljon mitään. Missä? Tos menee yks naku meidän beissin vieressä, hakataan se. Ei mulla oikeesti mitään muut jopa ohkaa ku... Kyllä mulla on toinen pyörä. Se on TC takan. TC takan. Joo, mä menen täysin takaa. Sillä onko pistooli? Vittu mä en taas muista vittu mihinkin tää menee tänne. Väline. Taustalla voi kuulua hieman niinku sampulalaisia ääntä. Sampulalaisia nuorisia me ollaan, mutta tämmönen jopo tuli itse jo joskus hankittu ja tää on 8 kyllä käytetty. Itse laittanut kylläkin kaikki tepoili, lovetepoili ja vintarranki. Muuten pyörä ollut silleen, mut gripit ja tarrat vaan vaihdettu vaan. Laitettu vaan paikalle vaan. Nee, laitettu vaan paikalle vaan. Ei muuta kuin näkemä. Ei vittu Robert Mäkelä.